aina hopean mitallillekin asti. Mutta tällä hetkellä ei ole missään nimessä niin suuri kuin Sadit pääsee paikkoon, mutta taitaa saada Niam siinä näppisen väliin tähän sijoitukseen. Ja näin kulma potku. Sen verran kosteaa täällä Tapiola Stadionilla on, että selostamon ikkunakin murtuu niin, että pikkuinen joutuu tässä ihalla pyyhkimään. Siinä vielä lähtee hakemaan ja paljon kolottilaukaan suuntautuu ja kyllähän tällä täällä ehdottomasti tuollaisia laukauksia kannattaa viljellä. Niillä kuitenkin kaukolaukauksienkin kanssa vaikka nyt tuo kohtelu osoittaa tällä kertaa kuitenkin. Maali syöttöön ei ole kertynyt tämän kauden aikana. Matalainen tuuporosta, Väyrynen hakee ohjausta, sen jälkeen Otaru, Väyrynen, maali eteen pelaa siellä Rechepi. Heikkilälle tulee Heikkilä suoraan golleista. Yrittää Heikkilä on ollut tähän täysvaltaisessa tässä erikoistilanteessa tällä kaudella Lohmalle. Kolme maalia. On vapaa potku jälkitilanteesta ja kulmapotkusta. Heikkilä onnistunut tämän vuoden aikana tekemään. Miten loppuun asti kuitenkaan pitänyt? Pelataan Viedon kanssa yhteen. Tällä hetkellä tuolla kentällä on ongelma
Mä oon tänään ollut kyllä aktiivisella pelin päällä hyökkäyksessä. Näkee Lepola. Lepola sinne hienosti väliin Petreskulle, mutta ei saa siitä Petresku viimeisteltyä. Ei niin sanotaan tässä vaiheessa saanut kuin Petresku. Mä oon onnistunut syöttä kuitenkin Petreskulta. Näkee hyvä taistelu. Savitsoko ja jälleen kerran pallon tiellä Alex Niom. Jos tällaisia otteita mies olisi koko kamppailun ajan esittänyt, niin ei Honka kyllä monella maalilla tätä ottelua johtaisi. Joskaan ei nuo neljä maalia ainakaan pahasti niin on nyt piikki noin mennä. Ehkä se kolme maalia on paljon sellainen, mihin kannattaa katsoa. Resku, sinne takatolpalle, Rekse Pihpä, se puskee alusta. Ja on jälleen kerran pallon tiellä. Uusille, olisiko Uusille siitti kohdallaan? Patiently